Ja oikein hyvää päivää täältä uudistetun Helsingin Olympiastadionin kupeesta. Tänään me tullaan heittää pikku kierros täällä sisällä ja myös ulkona. Tullaan vähän katselemaan, mitä kaikkea täällä oikein uudistettu. Tullaan käymään muun muassa huuhkajien kopissa, uudistetussa WC-maailmassa ja myös paljon muuta on luvassa. Lähdetään katsomaan. Ja tänään aivan yksin me ei tarvitse täällä tänään kierrellä ja ihmetellä, vaan mukana kierroksella on Helsingin Olympiastadionilta turvallisuus- ja kiinteistöpäällikkö Ilkka Rautakivi. Mahtavaa, kun pääsit mukaan. Morjesta. Kiitos. Ja on mukava päästä mukaan. Mitäs me ollaan tässä ihan niin kuin sisäänkäynnillä vielä? Mitä uudistettua me voidaan nähdä jo tässä? Me nähdään tässä vaikka kuinka paljon, jos katsotaan tässä. Tässä on tämä uudet myyntipisteitä. On meillä tämmöisiä pillerikioskeja. On täällä 7 kappaletta tullut lisää. Meidän takana näkyy uudet isot vessat, joita on 3 kertaa enemmän kuin aikaisemmin. No hei, nyt kun sä puheeksi tämän vessan, niin puhetta on ollut tämmöistä WC-maailmasta. Muistan joskus, kun täällä on käyty, niin voisi sanoa, että joskus on pientä niin tulvimista ollut ehkä havaittavissa, niin käydäänkö vähän katsoa, että mahtuuko nyt paremmin ja pääseekö kaverit myös siihen rinnalle? Voidaan katsoa. Meillä on nimittäin itäsivulla 100 metriä vessaa tuolla maan alla. No niin, lähdetään suoraan WC-maailmaa kohti. Tuolta näkyy vippi ja liikuntarajoitteisten paikat. Vippi ja meillä ei ole mitään asiaa. Ja tästä lähdetään sitten sukeltaa tuonne maan alle. Yes. Tästä mennään. Ilkalta tuli hyvä tipsi, eli jos haluaa niin kun täällä itse tutkiskella, että mikä on uutta ja mikä vanhaa, niin ainakin jos tämmöstä niin kun vähän rososempaa matskua löytyy, niin tää on niin kun uutta. Ja sitten esimerkiksi tuo valkoinen julkisivu, niin se on niin kun sitä vanhaa, eikö näin? Juuri näin. Siinä ollaan. Tästä alkaa nyt tää 100 metrin vessa, että jos näet, kato tuonne päättyy, niin tää siellä on nyt 100 metriä. Kyllä. No sehän pitäisi melkein juosta, että se pitäisi siihen 10.5 mennä. No hei, eiköhän me lähdetä kiertelemään. Tästä lähdetään ensimmäiseen. Aivan. No hei, tätähän nyt voidaan ihan niinku tutkia, koska tästä herää olympiastadionilta muistoja nimenomaan tuolla ulkovessat kun oli, niin nyt on vielä tyhjä, mutta kyllähän se aika lailla nesteen määrä saattoi joskus tossa noin olla, mutta nyt pitäisi olla silleen, että homma pelittää niin sanotusti. Kyllä. Invavessat, eli täällä on liikuntarajoitteisten vessat. Hissillä pääsee suoraan tästä. Ja sitten täällä on myös niin lasten hoitopaikat, eli jokaisessa noissa on lasten, että jos tarvii vaippaa ja vaihtaa tai muuta. Me ollaan niin ajateltu, että futismatsiin tai yleisurheiluun tai muuta, niin tää on niin kaikkien käytössä. Kyllä, nimenomaan. Koko perheen tapahtuma. Eli tällä hetkellä me ollaan D- ja E-katsomoiden alapuolella, mutta näiden nykyisten järjestelyiden ansiosta, niin tännehän pääsee kätevästi kierrättyä oikeastaan ihan mistä tahansa stadionin kohdasta. Eli jos hätä yllättää, niin nopeasti pääsee paikalle. Täytyy sanoa, että on tää jotenkin niinku ylvään näkönen mesta, kun tänne tulee, että tyhjää on. Sekin tuo semmosen tietynlaisen tunnelman tietysti tähän, mutta totta kai onhan se aina parasta, kun on tupa täynnä. Mutta kun tätä stadionin uudistusta on lähdetty suunnittelemaan, niin totta kai koko ajan ollut mielessä se, että halutaan tehdä katsojille, faneille tapahtumista mahdollisimman mukavia. Täällä on mukava olla, hyvä olla. Ja nyt uutta täällä on muun muassa se, että ihan ympäri katsomoja on koko ajan katto pään päällä. Ja tässä kun nähdään tää puukatto, niin tähän on siis mennyt 1000 kilometriä kuusta. Tämähän on vähän niin kuin periaatteessa metsässä pelaisi, että on semmoinen kotoisa tunnelma. Hei Ilkka, täällähän on siis ympäri stadionia uusittu joka ikinen penkki, eikö näin? Kyllä näin. Ja näissä on siis suuresti ajateltu myös ekologisuutta. Nimenomaan ekologisuuden on kiinnitetty huomiota, että tässä on puuteollisuuden puujätettä, kierrätysmuovia, lämpökäsiteltyä puuta. Ja se on kaikki tehty tällä tavalla, tässä on palosuoja-aine. Ja sitten kun tämä elinkaari päättyy, niin tämä voidaan polttaa. Ja tässä on nykyään katsojilla paljon enemmän tilaa myöskin kävellä, koska nämä on kääntyviä nämä penkit, mutta yksi semmoinen tipsi, sit kun tekee huuhkajat maali tai helmarit tekee maalin tai mitä tahansa hienoa tapahtuukaan, niin tästä nousee ylös tuulettaa, niin sit on paha tilanne, jos unohtaa istahda tänne. Siellä onkin yhtäkkiä sitten maissa, pitää muistaa, että vetästään toi takas siihen pepu alle, mutta hei, kyllähän tässä istuisi vaikka kuinka pitkään, on mukava. Nyt ollaan pohjoispäädyssä, tästä jos katsotaan, niin saa varmaan loputkin kiinni, että missä päin stadionia ollaan. Ja tässä nyt on uutta se, että ennen tässä on mennyt aitoja, eli tila on ollut hyvin vähäistä, mutta nyt tässä on yli 5000 neliöä tämmöistä palvelualuetta, on kioskia ja on vaikka mitä, eli täälläkin on sitten, jos on luppuaikaa tapahtuma keskellä, niin aikaa puuhailla ja tulla vaikka nappaa vähän välipala. Tää on hieno hetki, nyt pääsee vähän tunnustelemaan Olympiastadionin uusittua samettista nurtsia.
Pari pomppua pakko heittää, kun kerran tänne asti on tultu kokeilla. Kyllähän se hei hyvältä tuntuu, hei todella hyvältä. Ilkka, hei ota pallo. Sä osaat varmaan kertoa vähän tarkemmin, että mitä tässä nyt oikein uusi. Tästähän vanhasta Nurmesta ei taida olla siis mitään jäljellä, onko näin? Ei ole mitään jäljellä. Kenttä siirtyy itse asiassa 3,5 metriä tänne itäsivulle. Uusi nurmikko, joka on niin kuin alusta lähtien niin kuin tehty sieltä, ihan sieltä pohjasta tänne pintakerrokseen asti tehty. Ja sitten tää saa enemmän vitamiineja ja hivenaineita kuin keskimääräinen Suomen. Tää saa erilaista rautaa, typpeä, fosforia, magnesiumia. Tätä pidetään sitten ja mitataan jatkuvasti. Kosteutta mitataan, lämpötilaa mitataan ja katsotaan, ettei tänne pääse semmoisia kuitupaikkoja tulemaan, että tää vesi pääsee tästä helposti läpi. Eli onko näin, että Helsingin Olympiastadionin nurmi on, voisi sanoa, terveempi kuin keskiverto suomalainen? No kyllä näin voi sanoa ja sanotaan, että tällaista nurtsia, niin ehkä lähimmät voi löytyä Saksasta, että tämän tasosta nurtsia, mitä meidän kenttämestarit on tehnyt, niin ei löydy Pohjoismaista. Vakuuttavaa. Tässä on nyt ollut Ilkka puhetta siitä käytännöllisyydestä ja helppoudesta niin kuin kaikkien katsojien, fanien, kaikkien, ketkä tänne tulee heidän kannaltaan. Me ollaan käyty WC-maailmassa, me ollaan katsottu uudistettuja penkkejä, mukava istuu. Tuleeko sulla muuta mieleen? No tulee vielä sitten, jos ollaan haluttu huomioida sen, että täällä olisi ihmiset, kaiken ikää voisi liikkua täällä, eli myös huomioitu näitä liikuntarajoitteisten paikkoja. Eli paikkamäärä on niin kuin tuolla itäsivulla yli kolminkertaistunut siitä ja kaiken kaikkiaan saadaan lähes kuusinkertainen määrä liikuntarajoitteisia tänne. Samoin me ollaan huolettu urheilutiloissa, että siellä on liikuntarajoitteisten vessoja. Halutaan, että ihmiset viihtyy täällä ja kokee sen elämyksen sitä kautta, että täällä on mukava, hyvä olla. Kyllähän se näin on, että urheilu, liikuntakulttuuri, se on koko perheen hommaa ja se on nyt täällä otettu huomioon. Nyt ollaan tultu alas kerrokseen -1. Tää on siis kaikki aivan uutta tilaa, mitä täältä löytyy. Täällä on muun muassa pelaajien pukkari, sitten on se kuuluisa rivepukkari, mistä oli puhetta. Ja mitä kaikkea muuta, en mä tiedä, käydään kattoo. Tää on ihan uutta mullekin. Täältä saavutaan tähtien käytävää, eli tää on se tila. Oh, nopeasti, että mäkin kerkin sisään. Eli tänne kun tulee joku esiintyjä, joukkue, niin bussilla, autolla pamahdetaan tähän näin. Ja tästä lähdetään sitten tarpomaan mäkeä ylös tähtien käytävää pitkin. Eli tää on se reitti, jota esimerkiksi helmarit ja huuhkajat liitelee tänne stadionin uumeniin ja tästä sitten siirrytään tänne suuntaan valmistautumaan matsiin. Nyt rupeaa vähän hikipisaraa, tulee otsalle nimittäin tässä. Tämän oven takana saattaa olla, en pysty varmaksi sanoa, mutta saattaa olla tämän meidän kierroksen ehkä pyhin tila. Ehkä näin. Mä oon nyt saanut käyttööni kulkulätkän, pamataan siihen hyvä vihreä valo syttyy. Aha, tämä onkin automaattinen, totta kai. Ja tästä päästään sukeltamaan huuhkajien pukuhuoneeseen. Tältä se sitten varmaan tuntuu, kun täällä pelaajat valmistautuu matsiin. Toki ehkä tunnelma on silloin hieman erilainen. Onko näin, että tänä päivänä ei pysty enää pelikavereihinkaan luottaa? Täällä on pistetty ihan kunnon numerolukot näihin kaappeihin. Ehkä se on ihan hyvä. Pistetään mäkin tästä, mikä nyt olisi. Kuka arvaa tuosta? 0000. Siellä on. Nyt ollaan tullut tänne ihan perimmäiseen huoneeseen. Ja tässä ilmeisesti tällä hetkellä täällä nyt ei ole varastoissa, mutta täältä siis saisi kauhottua jäätä. Ja ei suinkaan sitä varten, että täällä jotain jäähillä juomaa tehtäisiin, tai miksei sitäkin voi tehdä, mutta tästä siis löytyy vierestä 2 kylmäallasta. Eli sinne saa nyt oikeasti niinku palautumisen käynti ja jalat tai koko kropan tungettuu sitten jäihin. Ja jos tykkää sitten vähän lämpimämmästä niin kuin meikäläinen, niin tässä on sitten erittäinkin hyvän näköinen tämmöinen amme. Sinne saa sitten vähän lämpöisempää tunnelmaa. Ja sehän mikä tässä on aika poikkeuksellista näissä pukuhuoneissa, niin täällä Helsingin Olympiastadionilla täällä halutaan kunnioittaa ja arvostaa myös vastustajia, nimittäin ihan nämä kaikki samat jutut, mitä on tässä huuhkajien pukkarissa, niin löytyy myös vierasjoukkueen kopista. Tässä on vain yksi ovi välissä. Tästä päästään pelaajien pukuhuoneesta valmentajien vastaavaan pukuhuoneeseen. Ja täällä on 4 kaappia. En tiedä, tuleeko näistä minkä verran kinaa, jääkö joku ilman. Toivottavasti ei. Täällä pääsee hiomaan sitten taktiikkaa ja samalla löytyy pari vessaa, löytyy suihku sieltäkin. Hikihän siinä tulee pelissä, pääsee freesaantumaan. Seuraavana mennään hierontahuoneeseen. Okei, sitten tullaan toiseen päähän pelaajien pukuhuonetta. Täältä oven takaa meille avautuu siis tämä hierontahuone, josta oli puhetta, tuu vaan sisään. Nythän itse asiassa, en tiedä, ilmestyisiköhän se hiero. Nyt on itse asiassa pikkusen saattaa olla tuossa selässä jotain pientä, niin kokeillaan.
Ei oo tänään hierontaa. Häh? On se nyt kumma. No joo, ei irronnut mulle hierontaa tällä kertaa, mutta mä oon kuullut huhua, että tää on aika suosittu huone. En kyllä toisaalta ihmettele yhtään. Täällä on hyvä käydä ennen matsia ja matsin jälkeen sit vähän kaulittavana. Tekee hyvää itse kullekin. Kansainvälisissä stadion vaatimuksissa sanotaan, että stadionilta täytyy löytyä hiljentymishuone. Ja mä nyt veikkaisin, että tää on kuitenkin se pyhin huone tai nämä hiljentymishuoneet, jotka täältä löytyy. Laitetaan ovet kiinni. Ei voi väittää vastaan. Kyllä se vaan rauhoittaa. Okei, jos nyt kuvitellaan, että mä oon ollut valmistautumassa peliin, pukuhuoneessa, on nappikset jalassa, on pelipaita päällä, niin tästä sitten lähdetään ovesta kohti pelaajatunnelia, eli sujahdetaan tästä välistä ja päästään etenemään. Ja tässä itse asiassa, no totta kai, jos haluaa ennen peliä, mutta peli jälkeenkin puoliajalla, niin tässä on tämmönen kengänpesupiste. Tämmöstä ei ole ennen tullut vastaankaan. Tämähän on aika jykevän näköinen, eli saa mudat pois kuleksimasta kengän pohjasta. Täältä ollaan nyt kivuttu rappuset ylös ja yleisö mylvii. Pääsee kentälle pelaamaan tulevan edes ja sieltä mennään. Tässä oli meidän tämän päivän kierros. Kiitos kun olit mukana ja tervetuloa myös itse tänne uudistetulle Helsingin Olympiastadionille tutkimaan paikkoja ja katsoa vaikka huuhkajien matsia.